Tän ollaan reissun ensimmäinen kalaa kiinni. Oi, vaan kokoinen. Oh. Odottee kiven väliin. Nyt! Ai! Kää sieltä tulle. Justiin saavuttiin tuota perille ja ihan ensimmäinen heitto, itse tehty musta liitsi päässä. Ja justiin tuo Kasperi tuossa sanoi, että jos ei ekalla heitolla tule, niin on huono paikka, mutta 49 senttiä. 49 senttiä, iso harre mitä osaa. Ensimmäinen heitto. Norja palvelee. Siinä on ensimmäinen harjus pannulla. Ei kun lautasen. Ei ole pannulla enää. Minusta tämä on oikein hyvä, mutta tuo Matti vähän tuhos, kun sanoi, että maistuu mudalle. Huilailee. Juu. Nyt. Mitkä kalaa on? Ai ai, tuommoisen miekin haluaa. Kalastusvideoita on kyllä paljon, mutta vaan puuttuu ne kalat siitä videoista. Litslats. Sieltä tuli. Ennen olisi nolla kohtaa. Ei. Se on vielä lähellekkä tuolla. Vielä. Taas on tuolla. Katos ylöspäin, että saadaan tuolla pöydästä. Tää on paljonko se on? 4-7. Aikaa kovaa. Aaviahan meillä ei ole mukaan. Oni ja sensoreet. Vapaa poikki.
Harrihan se siellä. Hyvään kokoon. Sinne meni. Vaan kokoon. Nyt on iso! Nyt on iso! Ei kun Harriha teas. Mikä on saama miettinen? Mitä? Mikä se on? Mistä tää zoomaa? Mistä tää zoomaa? Eikä. Miltä se tuntuu? Ei se 50. Ei vaan. Lähelle oli. Hyppäs vaan komea. Pal. Jos alle 4-5. No ne, tosin. On hyvä kala. 4-5 ainakin. Löysin vähän jarru. Siinä, ota. Ohei, nyt mennään kuule 50. Nyt mennään 50. On. Mitä se oli noin ison näköinen? Pojathan luuli. Pojathan luuli, että olis ollut yli 50 kalaa, niin oli 43.